you will see at the factory. There's a lot of robotization and automatization at the factory. Ja kävellään sillä lailla tästä nyt tehdas läpitte, että mennään ensin kattoon se alkutuotanto ja siitä sitten seurataan, miten se kone valmistuu ihan loppuun saakka. Eli tässä päästään nyt näkemään sitä alkutuotantoa, mistä kaikki lähtee. Siinä kone leikkaa teräslevyä. Meillä on 3 laserileikkuria tässä vierekkäin ja siitä investointiohjelmastahan oli nyt sitten yksi osuus sitä, että yksi näistä koneista tullaan uusimaan varmaan vielä tämän vuoden puolella. Me leikataan siitä 2 mm sinne 15 mm asti itse ja sen vahvemmat tulee sitten alihankinnasta. Tästä nähdään nyt meidän tällä hetkellä käynnissä oleva investointi. Tähän tulee särmäysautomaatti, eli laite, mikä kykenee ihan sitten taas itsenäiseen työskentelyyn, että operaattori lastaa sinne osia ja robotti käy poimimassa ne ja särmää sitten tuolla koneella ne. Meillä on yhteensä tällä hetkellä 8 hitsausrobottia, jotka hitsaa valtaosan meillä tehtävistä saumoista. Voidaan puhua varmaan 70-80% luokkaa, mikä on robotilla hitsattu meidän hitsasaumoista. Loput on sitten manuaalisesti. Se lähtee siitä, tämä on tällä hetkellä tämä linja 5 vaiheinen. Joka vaiheella on 2-3 henkilöä töissä, jotka valmistaa sitten sitä konetta. Kun kaikki nyt näkee, niin aika paljon on tullut jo tavaraa siihen ja se alkaa hahmottumaan. Et tässä nyt näkyy niitä moduuleita, mitä tuo osakoonissa tehdään, mistä äsken puhuin. Tänne on tullut ohjausvarsiorbitti, on tullut jäähdytysyksikkö, käyttöventtiili. Niin nämä on semmoisia, mitkä nopeuttaa tässä sitten kokoonpanoa tässä linjalla, kun ne tehdään osakoonissa valmiina. Ja tässä on sitten ensimmäinen koekäyttöpaikka. Eli tässä tankataan kaikki koneen nesteet, öljyt, polttoaineet, jäähdytysnesteet, rasvat laitetaan. Ja ensimmäisen kerran kone laitetaan käyntiin tällä asemalla. Yksi investointi viime vuodelta, eli viime kesänä valmistui tähän uusi maalaamo. Ja niin kuin siinä alussa Käkeläjäni sanokin, että semmoinen vajaan 2 miljoonan investointihan tämäkin oli. Idea on sitten se, että kun linja tulee tuohon keskelle kokoonpano, niin tämä moottorikonti on tässä hyvin vieressä, missä moottori tuossa asennetaan sitten linjalla. Et se on se syy, miksi nämä on tällä vähän ripoteltu, että se ei ole sattumaa. Ja tästä se sitten viimeistellään, pannaan suojat paikalle. Joo. Ja pannaan siihen maahan kuuluvat tarrat, mihin se. Joo. Menee. Ja tämä on tosi tärkeä juttu, tämäkin, niin kuin kaikki muutkin testit. Sitten niin lasketaan valmiiksi, kun se tuolta linjan päästä siirretään tuonne eteenpäin. Lähtee. Ylipäätään tehdään semmoinen 800 vuodessa. Jos ajattelee, että se kokonaiskoinen määrä on 4000 vähän päältä, niin 800 on ohjaamolla. No niistä.